täällä. No niin, nyt se ei ota video. Ai olit sanonut, niin mä olisin sieltä nähnyt sitten. No niin. Mä ajattelin, että sä näet. En mä Ei se haittaa. Mikä? Täältä nakkia naamaa. Nakkia naamaan täältä. Vaan iso antaa lisää nakkia. Mun piti videoa ottaa ja eihän minä osannut videoa ottaa. No niin, ne paperit nyt sitten. En mä voinut mitä, se lenti sinne. Se on nyt siellä. Enkä lähde ottaan kengät kastuun. Se on siellä nyt. On tässä nyt suurempaakin sattunut. En mä huomannut sitä, että Ei se haittaa. morjesti ukko komiasti. Kyllä. Miksi te ette ikinä ole tälleen isonkaan? Miten mä sen sanoisin? Tähän on oikein kunnon selitys. Mä oon erittäin harvoin ottanut pötköllään aurinkoa missään. Ai jaa. Että mä en ole niinku tottunut, että mä niinku teen jotakin. Tää on ihanaa. No epäilemättä. Hyi, kun tossa on joku allekala. Että nytkin jos niin me voitaisiin alkaa siivoamaan täällä. Kato, kevät siivous, ikkunat ja kaikki vuoden vaatteet ulos ja... Voi. Hei, saako tämän puhelimen panna kiinni? Ei tarvi. Laita se vaan sinne mun kassiin. Selvä. Mä istun ja rentoudun nyt. Voi, kun olisi ollut hyvät jäät ja kaikkea, niin olisi kaajettu noita puita, että tuo mökki näkyisi tosta. Heippa mummo. Minne sä oot menossa? Tonne vähän. Eikö tonne? En mä halua sinne. Come on. Mä vaan liuun. Ei ne tee tommoset mitään, se on perhonen vaan. Ei se sulle mitään voi. Ei vai? Ei. Sen olomuotokin on niin jällättävä. Ne on kauniita kaukaa, mut läheltä rumia. Aha. Kun joku lystää mun mieleen. Onko Pääskynen tuossa oikein? Pääskysiä oli ennen vanhojen talojen räystääaluset täynnä pesiä, mutta ne on hävinnyt. Mitä? No minun molemmissa lapsuuden kodeissani oli räystää alla. Se meni tonne noin, se hävisi sinne. Saattaa siellä mennä. Niitä ei ole enää sillä. Tuo on muuten Taiston isän vene, tuo valkoinen tuossa. Eeliksen. Että on souvelleet sillä. Niin, siinä patjalla vai paikalla?
päin. Mutta semmoista isoa venettä, jossa voisi asua, niin semmoista en halua, enkä matkailuautoakaan välttämättä. En mä halua, että yöllä vene keikkuu tallaa, en mä halua semmoista. Sillä voisi vaihtaa paikkaa, mutta... Ja tänne rannalleko? Jenna juoma ja mukit rannalle. Aha, Syöttäkö te lisää makkaraa sitten? voidaan me vähän syödä. Tässähän on 2 juomamukia jo teillä. Niin on, se toinen on mun kahvimuki. No siitähän voi silti juua. No voi. Niin mitä mä haen sitten vaan juomaa? Mä en tiennyt, että Suomessa voisi olla näin nautinnollista. Se on hyvä, että on mukava. Kannattiko minua lähteä? Hyvä. Vaikka joudu herääkin aikaisin.